Kevyiden väliseinien tekemiseen käytetään lammiväliseinäkiviä. Ohutsaumalimmattavien väliseinäkivien kiinnitykseen käytetään ohutsaumalastia, joka valmistetaan valmistajan ohjeen mukaisesti. Tässä asennusmenetelmässä väliseinäkivet kastetaan tuoreeseen lastiin ja kivi asennetaan lattiaan merkityn seinän ulkopinnan mukaiseen linjaan. Ennen liimauksen aloittamista seinälinjat ja kulmatolpat mitataan ja merkitään lattiaan esimerkiksi räpsylangalla. Vatupassilla tarkastetaan, että ensimmäisen kerroksen kivet tulevat ehdottomasti suoraan. Muovikiiloilla kivi saadaan suoraan hieman kaltevallakin alustalla, kuten tässä märkätilojen kaatojen takia kaltevalla pinnalla. Liimauksen aikana seinälinjan suoruutta seurataan myös linjalangan avulla. Asennuksessa käytetään kivien limitystä. Toisen kerroksen liimaus aloitetaan puolikaskivellä. Väliseinäkiviin kuuluu peruskivien lisäksi aukonylityskivi, esikatkaistu kivi ja puolikaskivi. Kaikki nämä tuotteet on pakattu samalle lavalle. Kukin kivi sopii myös normaalin suoran seinän liimaukseen. Erikoiskivenä löytyy myös puolikorkea kivi, joka on pakattu omalle lavalle. Ylimääräinen laasti poistetaan saumasta välittömästi muurauskauhalla. Väliseinä liitetään ulkoseinään esimerkiksi reikänauhalla, pika-ankkurilla tai poraamalla lämpökiveen reikä ja asentamalla harjateräs porattuun reikään, kuten tässä tapauksessa. Harjateräs taitetaan niin, että se jää väliseinäkivien sauman sisään. Sähköasennukset ja muut putkitukset on helppo tehdä väliseinäkivien sisään. Kivissä olevat reijät ovat reilun kokoiset. Tämä helpottaa putkitusten asennusta. Yhteen reikään mahtuu esimerkiksi hanakulmarasia. Toinen liimaustapa on levittää laasti tähän tarkoitukseen kehitetyllä laastikauhalla. Laasti valuu kauhan ohjureista oikeaan kohtaan kivien reunojen päälle. Kiven päätyyn laasti voidaan levittää kauhalla tai kastamalla kiven pääty laastiin. Ohutsauma-liimauksessa väliseinäkivi asettuu omalla painollaan oikeaan asentoon ja saumasta tulee aina oikean paksuinen. Sähkörasioiden paikat piirretään kiveen ja rasialle leikataan timanttilaikalla suorakaiteen muotoinen reikä, joka on hieman suurempi kuin asennettava rasia. Rasian alle voidaan asentaa eristevillaa, mikäli rasia halutaan kiinnittää betonilla. Rasia asennetaan muovikiiloilla paikalleen. Rasia kiinnitetään betonoimalla. Eristevilla toimii topparina sähkörasian alla. Väliseinät voidaan tarvittaessa valaa joko osittain tai kokonaan. Osittain valettaessa seinää vahvistetaan esimerkiksi ovien pielistä ja liittymien kohdalta. Koska kivien korkeus on 190 mm, saavutetaan karmikorkeus 11 kivikerroksella. Aukkojen ylitykset on helppo toteuttaa aukonylityskivien ja sinkityn U-muotoisen aukkoprofiilin avulla. Aukkoprofiili katkaistaan siten, että se lepää tuella noin 100 mm. Aukkoprofiili lasketaan tuelle, sitä ei tarvitse liimata. Teräsprofiili asennetaan niin, että uun sakarat osoittavat ylöspäin. Aukon ylityskivet tukeutuvat aukkoprofiiliin, jolloin ylitys syntyy nopeasti. Aukon ylitys voidaan vahvistaa lisäraudoituksella ja valamalla se betonilla.